kaksi tasapeli toi kohonka. Oletaan kertoa tavalla, mitä Sheffield Coochin, minkälainen ottelu oli vielä? Mun mielestä aika kaksi osaa. Täysin kontrollissa se peli ja sen 1-0 maalin jälkeen niin mun mielestä meidän olisi pitänyt pystyä ehkä jopa niinku panna niinku pakettia koko peli ja me ei niinku pystytä, että sen takia se niinku se, että tuollaisella pelaamisella ja määrittävällä niinku hallinnalla niin puolijalle yksi tilanteesta, niin se ei tietenkään miellytä ketään ja sitten Honka pääsi toisen puolen alussa iskemään. Me itse asiassa tehdään niin kuin määrätytavalla tehdään niin semmoisia syöttövirheitä, josta sitten Honka pääsee niin iskemään vastaan ja niistä tulee sitten painetta sinne meidän maalille ja jostain syystä niin ensimmäisen puolen me pystyttiin niin häntilemään ne tilanteet ja me ei menetetty sitä palloa ihan samassa kohtaa, vaan nyt se oli ehkä vähän lähempänä meidän maaliin. Ja sitten päästään taas niin sen maalin jälkeen, me päästään taas niin peliin mukaan ja saadaan niin vuote siitä. Ja sitten mitä pitemmäksi peli menee, niin tuntuu vähän siltä, että siellä on kaksi aika määrätyntä on väsynyt joukkoita, joissa niin kuin tahtoa on määrätyntä vaan enemmän kuin ajatusta ja silloin useasti pelit menee tämän näköisesti, kun ne tuossa lopussa oli, että siinä periaatteessa kummalla vaan oli mahdollisuus tehdä se kolmas maali ei missään tapauksessa olla niin kuin tietenkään tyytyväisiä mekään siihen, että tämä päättyi tasan, että tämä oli vähän semmoinen peli, että uskon, että molemmat ollaan vähän pettyneet siitä, että se oli tasoittaa. Tämä on positiivista, me mentiin ainakin kyllä eteenpäin sitten viime pelistä, että se oli paljon myös hyviä asioita. Teistä kysymyksiä. Kerro vähän siitä, kun minusta tässä on tämä Fulhamin kanssa. Okei, meillä on selkeä vahvistuksen meillä. Alex oli myös muutama viikko ja yksi
se oli väittämällä. Mä tiedän, että siinä on vielä puolella ajattelikäytön aina, joka on vähän kollisoinen, mutta mun mielestä selitti sinne, että mä olis toivonut jo hallinnoin, että se menisi jotenkin tulta aina, että tuosta pitää katsoa varmaan hidastuksen ja uudestaan, mutta tuosta penkin laitin, se on väistänyt niin päästä keskittymisestä. Mä kysyin, että minkä takia on, mutta mä olis tehnyt omaa vaan. Mä mieluummin niin päin haluan. Meillä on mun mielestä tässä ongelma, mitä meillä on ollut jotenkin tuntuu vastata ja tarvitsee ehdosta, mitä pääsee tekemään maalle meidän päästä. Ja sitten on aina mietitty ja aina ollut samanlainen vastaus, että mä luulin näin, että toi pääsee siihen ja toi kättä siihen. Mä oon sanonut, että boksissa ei pelata alue eikä luule, että toi tekee sen, vaan että kun se pallo on siellä, niin sä teet sen ja se myötyy ulos. Ja sitten tossa tapauksessa, mä mieluummin voisin nähdä, että Salli ei ole oman maailman se, että vastustaja tekee. Että mä tiedän, että se yritetään niin kuin edes tekee jotain. Sheffki tuolla pari pelaajaa matsin jälkeen koppikäytävällä sanoi, että se on ollut viime matsissa ehkä vähän pelokkain. Joku on pelannut pelokkain, että ei ole sopinut pelata, niin millä sä pidät huolta, että on pelin rohkeus. Mutta tuossa nyt toisellakin jaksolla tänään näkynyt säilyä. No kyllä. Mielestäni tämä toinen jakso vähän kuvastaa sitä, mitä minulla on talven aikana tein vedessä ja sitä aggressiivista. Mielestäni joka vuoden aikana tiedettiin, että molemmilla oli vähän lähtötilanne oli Tapio alle ja varmaan me tiedettiin, että oikotuja tulettiin alusta kovaa ja me haluttiin tehdä sitä samaa oikolle, mutta me tehtiin vähän toisintaan ja toinen jakso oli just sitä, mitä ollaan pyritty tekemään ja varmasti tullaan tekemään jatkossa. Mä sanon, että niin kauan kun ne taistelee ja tahto on siellä ja lopputulos olkoon mitä tahansa, niin mä ottaa sen vastaan. Että kyllä jos katselin sitä eka jakso ja se viimeinen peli rypää vasta, niin mä sanoin silloin, että mä en halua nähdä mun joukkoa. Eteenpäin tuuletko sinä vai tunnet, mitä ajattelet sinä? Kyllä minulla on hyvä fiilis ja oikeasti, että toinen jakso se heti alku vähän näytti siltä, että päästiin johtoon ja sitten sanoi aika monta paikkaa, jopa tasoituksen jälkeenkin vielä. Että niin kuin sanoin niille, että tapusin peleissä niin kuin ei valmiita varmasti valmiita ja oli hirveästi sanoa, että kyllä niiden pitää tietää itse, mitä merkitys tässä pelissä on. Se on vain pelkkä 3 pistettä. Näistä pelistä ainakin uran aikana ei tarvinnut varmoita edes hirveästi neuvoja. Kyllä on ollut se tahto ja itse kun on pelannut, niin myös tuntuu, että se on ollut sama. Sefki, miten sä oot tehnyt porokarjasta pelaajia jotenkin päällä maaleja? Sen mäkin haluan tiedä. Mä oon yrittänyt sitä monta vuotta. Joo, Rovniollakin on ollut erittäin tärkeä niin kuin meille. Ja tietysti tällä aikaa, kun meillä on niin vaihtoehto, niin sitä käyttää siinä kärjessä. Mun mielestä viime pelissä oli vastaan, kun se tuli sieltä laidassa, se oli aika hyvä. Ja jos me palataan sitä laidassa, niin mä saan enemmän irti siitä valmistamista, kun ei meillä tehdä. Niin se on siinä onnistunut erittäin. Mä olisin toivonut sille syötöstä, kun se syötti rahinta. Rommissa oli siinä varmaan toinen mahdollis päällä alkaasti. Varmaan hyökkäi aina, jos se tarvitsee sitä itse luottamusta. Rommi oli tehnyt niin paljon. Ja se teki aina näissä tilanteissa, kun se oli tietysti nopein reagoinut. Koska siinä on ollut muutama kerran. On yksin läpi, se on vähän eri tilanne, että on mun mielestä aika vaarallinen näistä nopeista ajattelusta tilanteista. Pidetään nyt siinä, mikä on tekemät maalia, että jos syytä vaikuttaa. Se, siis eikö tämä ole palkkuja nimenomaan ohjaa? Siis, onko
sitten on vaikka ihan selvästi viimeistä omissa pelaa enemmän. No, kyllä on. Tämä varmaan sama kysymys on tullut noita herralta sieltä. Tämä kysymykseen,